Rita myy matkamuistoja, mutta toimittajat myyvät samaa tuotetta, joten ei ole mitään erityistä tarjottavaa ostajille. Patrick on jakelija. Hän tilaa paljon Aasian matkamuistoja, jotka myydään hitaasti. Liiketoiminta ei kehity. Miten tehdä valikoimasta ainutlaatuinen ilman kustannusten lisäämistä? Souvenix.com, Tourist Souvenirsin täysi tuotantosykli Euroopassa. Luova tiimimme kehittää uusia ideoita ja suunnittelua. Laadukkuutemme varmistavat eurooppalaiset magneetit, shottilasit, olutlasit, lautaset, mukit ja kupit, tuhkakupit, kellot, teepaidat ja laukut. Tarvitsetko matkamuistoja? Tilaa lisäyksiä, laajenna valikoimaa ja ehdota ainutlaatuisia matkamuistoja asiakkaillesi. Aloita Souvenix.com kanssamme nyt.